No joo, ensimmäistä kertaa painoin hätäpainiketta tästä kapulasta. Harvinaisen kaunis päivä tänne. Alaspäin tämä olisi vielä pahempi mennä. Liukkaat kivet ja kaikki. Älä mene sinne kivenkolloon. Tule. Onko maailman hienoin paikka? Olen nyt ensimmäistä kertaa rantautunut Etelä-Norjaan. Ja edessä tuossa on Jotunheimenin portit. Eli tästä lähtee 6 päivän vaellus läpi jättiläisten kodin. Viitataanko sillä nimellä nyt sitten semmoisiin myyttisiin kerrostalon kokoisiin humanoideihin? Vaiko sitten Skandinaavian korkeimpiin vuoriin, jotka nekin löytyy täältä? Vai oisko sittenkin, niin kuin minä vähän epäilen, puheen noista Tunturijärvien taimenista, joita tarinan mukaan uiskentelee täällä vähän joka lammessa. No, tämän tutkimusmatkan tarkoitus on selvittää tämä asia. Löytyykö Jotunheimenista niitä todellisia vonkaleita? Korkealla se on tuo Jotunheimen kansallispuisto. Tää on nyt jo yli 1300 metrissä. Eli korkeammalla kuin Suomen korkein piste siellä Haltihuipun tuntumassa. Mutta vielä en oo edes kansallispuiston puolella. Tuolla ottaakin sitten ylhäällä yli 2-tonniset vuorenhuiput. Tässä tulee itse asiassa vähän Mongolia-flashbackkejä Altai-vuoristosta. Hyvin samanlainen reitti. Vain kamelit puuttuu. No siinä se nyt on. Jotunheimen. Joo, tätä minä vähän tihirustin ilmakuvista ennen reissua, että täällä Jotunheimissa on yllällä aika tämmöistä kivipainotteista tämä maasto. Että telttapaikkaa ei löydy ihan joka nurkan takkaa. Ei oo mitään kauhean nopeatakaan tämä eteneminen. Onpa kyllä villin kuulonen tuo maa-alainen joki, mikä tässä virtaa.
Siis on tämä karu maailma. Ja täällä on aivan hiljasta. Täällä ei ole minkäännäköistä elämää. Mutta siellä olisi iso järvi. Potentiaalinen kalapaikka. Mutta pitäisi ensin löytää kyllä hyvä spotti teltalle. Miltä näyttää? Olisiko siinä? Ei. Tuolla saattaisi tuolla järven toisessa päässä olla. Toivottavasti on. Siellä ei ole pelkkää harmaata kiveä. Ainakaan täältä katsottuna. Koitetaan päästä sinne. Jos sieltä löytyisi teltalle sopiva spotti. No joo. Täällä ei passaa liian nirsoksi käydä näiden telttapaikkojen kanssa. Mutta tässä voisi olla semmonen, että tähän minä yritän. Pikkusen on tuulinen paikka, mutta kaikkea ei voi saada. Ruvetaanpa kokeilemaan, miten tuohon kiila uppuu. Ei kiveä, kivi. Ei ihan. Moukari päälle. Tämähän se mua melkein eniten huoletti etukäteen tällä reissulla, että miten onnistuu tämän teltan pystytys täällä, jos maasto on niin kivinen kuin mä pelkään ja tuulet niin kovia kuin ne ylipäätään vuoristossa voi olla. Joo, täytyy noilla murikoilla koittaa tukkea nuo kiilat. Vähän heikosti ne tähän uppuu. Katsotaan miten käy. Ja täällä aurinko paistaa. Muuten on kyllä semmonen aavistuksen niinkö syksyinen viileä ilma, mutta tuo se lämmittää kivasti nyt. Ei oo kyllä melkein pilveä missään. Telttakin on vielä pystyssä. Kyllä se yöllä jossakin vaiheessa aika kovaa puhalsi, mutta siinäpä tuo vielä on. Ensimmäinen yö selvitty. Nyt voisi sitten tästä ennen kuin lähden liikkeelle, niin käydä tuon järven vaikka tuolta kokeilen. Tuo Puron suu voisi olla semmonen, mistä saattaisi taimenen ehkä löytää. No siinä on purosuu. Ja aivan kristallinkirkasta vettä. Wow. Tuossa käy yhtenään pintomassa jotakin. Tuolla kanssa. Rautua en usko tällä reissulla saavani, koska Jotuhaimenissä rautuvesiä on kuulemma tosi huonosti. Pääasiassa se kala, mitä täältä löytyy, jos löytyy, on taimen. Tuntuu hurjilta, että taimenta kalastaa jostakin täältä melkein 1500 metrin korkeudesta. Mutta kyllä tuossa jotakin pintaa. Ja nyt on kala!
Ei tämä on niin pieni edes mitä minä luulin. Tämähän kiskoo. Ui. Tämähän vettää. Onpa mahtava. Hieno taimen. On hieno taimen. Tule. Onpa pönäkkä taimen. Hei! Tosi hieno taimen. Siinä on. Ei ehtinyt hirveän kauan nokka tuhista. Minä ajattelin, että tässä on vaan sellaista pikkusinttiä mikä tuossa pintoo, mutta tää on oikeasti jo komia kala. Tosi hieno. Pikkusen oli skeptinen, että mitenhän sitä taimenta löytää yli 1400 metristä, mutta tässä on todiste. Hieno. No ei sitä ihan vielä jättiläiseksi voi sanoa, mutta aivan todella hyvää saalis. Semmonen reilu 700 gramman taimi. Kyllä kelepaa. Kunhan tästä tämän saan paistettua ja syötyä, niin kerään teltä ja vähän jatkaa matkaa. Vuoren huiput vaan kasvaa kun matka etenee. Mutta nuijen taakse mulla olisi suunta. Ja ajatus oli itse nostaa huomenna tuohon vuoristosollaan. Saa nähdä onko siellä telttapaikkoja. Tää Jotuhaimenhan on ollut mulla mielessä tosi pitkään semmoisena paikkana, että täällä pitäisi joskus tulla käymään. Se alkoi siitä varmaan, kun yksi vanha vaelluskaveri noin 10 vuotta sitten kehui mulle, että oli käynyt täällä ja huiputtanut sen Norjan korkeimman vuoren, eli Kaldhöpikkeni. Itse olin siinä vaiheessa justiin käynyt taas Suomen ja Ruotsin korkeimmilla tuntureilla, niin tuli semmonen olo, että no pitäähän se käydä se Norjan korkeinkin huippu huiputtamassa. Tää Jotuhaimeni on meiltä käsin aika kaukana, niin se vähän jäi. No nyt sitten tuli viimeinkin hyvä tilaisuus lähteä käymään täällä. Mut se hinku päästä sinne Kaldhöpikkenille on vähän hiipunut tässä vuosien varrella. Ja jos oikein on ymmärtänyt, niin siellä huipun tuntumassa on ihan joku kahavila. Niin jotenkin tuntuu, että se ei ehkä oo semmonen meikäläisen kohde. No, täällä Jotuhaimenissa on noita yli 2-tonnisia vuoria kyllä ihan riittämiä muutenkin. Et vähän ajattelin, että jos huomenna sää vaan sallii, lähden kiipäämään tuonne Solaan, niin sieltä käsin voisi ehkä kiivetä tuo viereisen vuoren päällekin. No, katsotaan sitä huomenna sitten, miltä tilanne näyttää.
Sehän oli kunnon rehellinen pakkasyö. Se on mukava, että tuo aurinko vielä jaksaa nostaa lämmittämään. Mut siis oikeasti. Ei pilviä missään, ei juuri tuulta. Niin ei kyllä paljon parempi keli voisi olla, jos tarkoituksena on lähteä tänään tonne ylös vuoristoon. Tähän mennessä on saanut kohtuun rauhassa täällä kulkea, mutta tuolla menee vastarinteessä yli 20 ihmisen retkikunta. Joo, tiesin kyllä, että tämä Jotuhaimen on aika suosittu kohde, niin olen koittanut pysytellä siellä kaikkein suosituimpien reittien ulkopuolella. Hauska kontrasti kylläkin. Meikäläinen samoilee täällä aivan yksi. Tuolla menee sitten tuommoinen, on nyt varmaan 25 vaeltajaa yhtenä letkana. No, mikäs siinä? Kylläpä minäkin tästä seuraavaksi heitän tuon rinkaselekään ja lähden jatkaa matkaa. Onko näköinen polku tänne menee tänne solaan? Siellä on ympärillä pikkusen vihreät, että toiveita on telttapaikan löytämisestä. Mutta kyllä mulla oli ajatus nousta vielä korkeammalle. Mulla pitäisi olla myös yksi järvi. Tää olisi hauska kokeilla kalastaa. Ja sinne sitten jos sais leiri, niin siitä olisi tuo viereinen vuorikin ja huiputus etäisyydellä. Vähän pitää silmällä, että missä täällä on vielä mahdollisia telttapaikkoja. Se voi olla, että tuolla ylhäällä solassa, niin siellä ei enää ole muuta kuin kivipeltoa. Ja siinä tilanteessa sitten saatan joutua pallaamaan takaisin, että saa leirin pystytettyä. Tai sitten pitää painaa vähän pitempää päivää ja tämän koko solaan läpi. Mutta siinä tilanteessa niin en kyllä pääse käymään tuolla vuoren päällä. Katohan mokomaa. Kuka olisi uskonut, että tältä kivikasan keskeltä löytyy tämmönen lähes ensiluokkainen telttapaikka. Ja tätä on käyttänyt joskus joku muukin. Nämä oli kyllä hyviä uutisia tähän päivään. Mukava päästä leirin pystytykseen tällä oikeasti hyvissä ajoin. Kiilatkin uppoaa kuin voihin, vaikka maa näyttää näin kiviseltä. Lähdetäänpä sitten tervehtimään niitä Jotuhaimenin jättiläisiä. No nyt mulla on tässä eessäni yli 500 jyrkkää nousumetriä. Toistaiseksi vaikuttaa kuitenkin tätä ihan tehtävissä, että ei muuta kuin nostaa jalkaa vaan ylöspäin. Koska tämä ei tästä hirveän paljon muutu vaikeammaksi. Sitten jos käy niin, että alkaa mennä hankalaksi ja pitää vähän miettiä, että onko enää turvallista, niin siinä vaiheessa käännyn takaisin. Mutta kyllä mun vielä on luotto siihen, että tästä huipulle pääsee. Tälle huiputusretkelle pakkasin mukaan tietenkin pikkusen evästä, lämmitä vaatetta, sitten GPS-laitteen, jolla pystyy lähettämään tarvittaessa
hätäviestin, ensiapulaukun ja otin myös otsalampun varalta, että jos jostakin syystä kävisi niin, että tämä retki vennyy niin pitkälle, että kerkeä tulla pimiä, niin näkee tulla täältä alaskin sitten. Mutta tämä ei pitäisi kestää niin kauan tämän keikan. Kyllähän tätä kiveä täällä riittää. Mutta haluan, että tuolla nyt näkyy huippu. Ei oo enää pitkästä. Oikeasti mikä näköinen paikka. Ei kauhea. Onko maailman hienoin paikka? Aivan mieletön kattila. Tajuton jäätikkö. Tämmöisistä paikoista on seikkailut tehty. Ja siellä on jotuhaimen. Tämä on kyllä varmasti yksi hienoimpia paikkoja, missä on ikinä käynyt. Tää on oikeasti semmonen paikka, että kun katsoo tuonne alas tuota jäätikkää, niin alkaa huimaamaan. Meikällä on tuossa jalakojeni alla aivan tajuttoman pitkä pystysuora puotus. Mutta yhtään lähemmäs reunaa ei vaan pysty menemään. Eikä kannatakaan. Tässä kun katselee tätä maisemaa, niin en näe yhtään ihmettele, miksi ihmiset haluaa jotuhaimen. Tämän takia tänne tullaan. Ja siellä kohoaa nyt koko Skandinaavian korkeimmat vuoret. Ne todelliset jättiläiset. On se vain nukkuminen kyllä mahtavaa keksintö. Ei ollut edes viime yönä pakkasta. Se on kyllä jännä homma, vaikka minä on täällä nyt no tuolla niin 1550 metrin korkeudessa. Vähän ylempänä kuin aikaisemmin. Mutta oli lämmin yö. Tuohan se oli se huippu, missä mä eilen kävin. Mieletön paikka. Mutta tästä nyt sitten niin reitti meni tämän solan läpi ja täältä kiertää sitten, niin laskeutuu alas tonne Bygdinijärvelle ja sieltä sitten pitäisi nostaa taas takaisin ylös. Sillähän mulla tää reitti seurailee aika lailla tätä Jotuhaimenin kansallispuiston etelärajaa. Vähän sen mukaan suunnittelin, että mille järville täällä saa kalastuslupia ja sitten kun tuossa puiston puolella ei saa tuolla droneilla lentää, niin sitten ottaa ilmakuvat täältä puiston ulkopuolelta. Se on mielenkiintoinen päivä taas eessä, mutta se käynnistyy sillä, että minä lähden nyt aamukalalle. On kyllä mahtavan näköinen järvi.
Siis niin karu kuin olla ja voi. Kirkas vesi. Jopa tommonen vähän pahaenteisen näköinen. Ja on aivan hiljasta. Hiljasta ja tyyntä. Tuossa on kalaa. Tuossa on kalaa tuossa rantaveessä. En ole varma, onko se rautu vai taimen. Todennäköisesti taimen. Ei, nyt se ui pois. Mutta täällä on elämää. On niin karun näköinen järvi kuin olla ja voi. Mutta siellä on kalaa. Ja sieltä iski! Mahtava! Hienosti tuli perho. Oi. Tämä on hyvä kokoinen kala. Tää on hyvä kokoinen kala. Kiskoo vaan. Ai. Mahtavasti näki, kun se nousi hittaasti tuolta syvältä ja haukkasi perhoa. Enpä olekaan aikoihin tämän kokoista kalaa perholla väsyttänyt. Jännät paikat. Älä mene kiveen kolloon. Oi. Onpa hienoa. Älä mene sinne kiveen kolloon. Tule. Nyt se alkaa ehkä vähän väsyä. On kovia värinen kyllä! Tule. On hieno! Hei! Se on siinä! Hei! Hieno taimen! Perholla tuli! Wow! Siinäpä se on, kilon taime ja vielä perholla. On kyllä hieno, siis mahtava oli tuossa heittelin, niin sitten näin kun vasemmalla puolella niin kävi pinnassa kala. Ja sitten oli semmonen, että nyt ei askeltakaan varovasti vaan heität siihen perhoa. Ja sitten hienosti näki, kun se sieltä nousi sieltä syvältä se pää. Nappasi perhoa. Tää on kyllä varmasti, saattaa olla jopa suurin kala, mitä on perholla koskaan saanut. Ainakin yksi isommista. Hieno, tosi hieno. Voiko aamua tämän paremmin alkaa? Ja tää on vielä yhden mun seuraajan tekemä perho. Ja hieno. Kiitoksia. Reittimerkki. Tästä se polku ihan selvästi menee. Ai että on hieno päivä kyllä. Se alkoi jo komiesti tuolla kilon taimenella ja nyt sitten edessä onkin vaellus tämä edessä näkyvän solahalaki. Keli ei kyllä tähän touhuun voisi olla yhtään parempi. Ei tuule ollenkaan. Aurinkokin tuolta aina välillä pilven takkaa paistelee. Tosi hyvä. Oi mielet.
Reitti ei tainnut mennä tästä kohtaa. Hui kauhia. On mielettömiä paikkoja. Se menee varmaankin tuolla. Tuolla se reitti alas. Käsittämättömiä nuo vuoret kyllä. Täällähän tämä reitti taas meni. Koitetaanpa päästä alas täältä. Sitten pitäisi se lepottaa. Joo, tuonne vain. Siis oikeesti minkä muotoisia vuoria. Just niin kuin jotakin kivettyneitä jättiläisiä olisi. Putkahenpa nyt ulos tuolta vuorilta toistaiseksi. Mutta tuossa vieressä ei oo vuono, vaikka se siltä näyttääkin. Vaan se on Bygdinjärvi. Syvyyttä sillä on kuulemma yli 200 metriä. Varsinainen vaelluspolkuhan menisi tuolla järven rannassa, mutta kun meikäläisellä on suunnitelma kiertää nuo vuoret tuossa, niin kun otan tämä oman reitin täällä ylärinteessä, niin mä säästän sillä varmaan 300 lasku- ja nousumetriä. Nyt alkaa vaan olla sen verran jo ilta ja päivä painaa jalkoissa, että mukava olisi täältä jostakin löytää telttapaikka. Vähän on kaltevaa tää maasto vaan täällä. Olisikohan se nyt tässä? Tässä on ainakin sen verran tasasta. Pitää vielä sitten käydä katsoa, että löytyisikö tuolta vaikka vettä. Tuossa laittaa teltan pystyyn. On täällä kyllä nämä telttapaikat kyllä toinen toistaan hulppeampia. Juomavettä tällä ylhäällä on niukasti. Mutta täällä sitä lorisee. Hei! Löytyipähän leiripaikka. Parasta mitä löytyy. Ihan hyvä iltapala. Jaa, missäkäs tää ollaan tänä aamuna? Vuori on muistaakseni tuossa. Ja ihan hyvä, että en vielä päättänyt alkaa harrastaa sitä unissa kävelyä. Tässä on teltan vieressä tosiaan tommonen ihan hyvän näköinen pudotus. Joo, kai se pitää laittaa kamppeet kassaan ja lähteä etsiä reittejä, mutta nyt ei ole kyllä kaikkein paras keli siihen hommaan.
Tekis mieli esitellä maisemia täällä, mutta kun tällä hetkellä ne on keskimääräistä tiukemman sensuurialaisia, niin ei paljon hyövytä. Arvostaisin kyllä itekin, jos näkisin, että mihin on menossa. Mutta siis jossakin tuollahan mä nyt oon tuossa rinteessä. Jos tämä oli tähän mennessä helppoa, niin tästä se vaan vaikeutuu. Korkeuskäyrät tiivistyy. Mutta pitää mennä varovasti. Ei nyt oikeasti yhtään näe, että mihin mä oon menossa ja mitä on edessäpäin. Mahtava homma. Tämä aamuusva häläveni kuin tillauksesta. Olipa kyllä hyvä, että en pitänyt mitään kiirettä tämän liikkeelle lähdön kanssa. Nyt näkee jo etteensä. Voin kuitenkin sanoa, että tämä ei ole mikään suositeltu reitti. Sille on ihan syysä, miksi se polku menee tuolla järvenrantaa myöten. Mä luulen, että mä en tässä kyllä voida yhtään mitään. Mutta kunhan nyt pääsisit täältä läpi. En ole mikään lammas. Se on muuten hauska, miten lammas on vertauskuva pelekurille. Mutta lampaat kyllä kiipeää aivan kaikkein hulluimpiin paikkoihin, mitä voi keksiä. Niin Norjassa, Islannissa kuin Mongoliassakin. Sinne ne kiipeää aivan semmosille pystysuorille jyrkänteille. Paljon pahemmille kuin tämä. Joo, olen taas kansallispuiston puolella. Pikkusen tahtoo olla kostia keli täällä yllä. Tuon viereisen järven jälkeen onkin mulla sitten enää eessä viimeinen jyrkkä nousu ylös. Koska jossakin Nuijenvuorten takana alkaa sitten se lopullinen alamäki. Huomenna illasta mulla pitäisi olla sitten tuolla tien varressa oottelemassa palluu kyytiä. Mutta sitä ennen, liekö tuo viereinen järvi Taimenjärvi? Todennäköisesti on. Joo, annetaanpa tuo järve olla ja lähdetään kattelemaan sitä reittiä tonne ylös. Kyllä tuolla yksi kala kävi yrittämässä, mutta ei tarttunut kunnolla kiinni. Tää keli tämmönen, että ei itse se ihan hirveän paljon huvita edes jää tonne uistinta viskomaan. Mennään nyt vuoren yli, että heilahtaa. No tässä se polku menee. Ja on ainakin sen näköinen mäki, että tässä tulee vähintään lämmin. Tää on vallan hyvä reeni jaloille tämmösen 25 kilon rinkan kanssa. Joo, eipä täällä näe, että mihin asti pitää nousta. Pitää vaan nousta. Alaspäin tämä olisi vielä pahempi mennä. Liukkaat kivet ja kaikki. Jes.
Selvisin ylös. Törmäsin tuossa vaan todella merkilliseen näkyyn tuolla sumussa. Siellä oli 3 vaeltajaa pienen tarppikankaan alla pelaamassa korttia. Mä että no mikäs täällä. Yksi heistä oli taittanut nilikkansa. Eivätkä pystyneet sitten lähteen alas tuosta, mistä minä kiipesin ylös. No tarjosin heille, että voin kutsua apua. Mutta tuumasivat, että ei tarvi. He lähetti jo 2 kaveria eeltä hakkee apua. Että heillä on kaikki hyvin tässä. Että oottelevat nyt ihan rauhassa. No jutusteltiin muuta sitten. Tuumasivat, että ovat Düsseldorfista ja kysyvät, että tiedänkö mä missä se on. No, että no en ole koskaan käynyt Saksassa. Vastasivat vaan siihen, että don't go there, it's ugly. Joo, ehkä mä pysyttelen täällä pohjoisessa. Mutta kyllä täällä pitää olla varovainen näiden kivien kanssa. Äkkiä saattaa nilikkansa tosiaan pyöräyttää. Ja täällä on kivan näköinen järvi. Ja tuossa äsken kävi kalaa pintomassa. Kyllä tässä kallaa pyörii, mutta vaikuttaa siltä, että nyt ei tuo perho kelepaa. Tuossa kävi. Ihan vieressä pinto. Nyt otakki. Tule. On se vielä tällä kokeiltava. Tekis mieli jää tälle järvelle nyt, mutta tältä ei oikein noita testapaikkoja löydy. Iltakin on ärsyttävä pitkällä jo. Enkä tiedä kuinka pitkälle tässä pitää lompsia, että telttapaikka löytyy. Ihan hirveän kauan ei pysty tässä kalastamaan. Härsyttää kyllä tämä kiireen tunne, mikä tässä tulee. Mutta 2 tunnin päästä on jo pimiä. Pitäisi kohti päästä liikkeelle. Mutta kun tuntuu, että mä oon nyt hyvällä kalapaikalla. Ainakin tässä havaintoja on ollut. Kaikki vaan kastuu. Täällä kamerakin on ihan jo huurussa. No joo, kai se on sitten vaan mentävä. Tämä järvi jää kyllä nyt hampaankolloon. Tää olisi mukava ollut jäädä pitemmäksikin aikaa. Vähän lyhkäiseksi jäänyt nämä tämän päivän kalastelut. Tää on ollut niin vaan hihasta tuo maasto kulkee, että ei voi minkään. Pakko on edetäkin. Oh. Olipa kyllä vaan. Alkoi ihan kunnolla sattaa vettä ja eihän sitä millään tahtonut sitä telttapaikkaakaan löytyä. Mutta viimein täällä ollaan. Nyt mä lähinnä rupean vaan ravitsemaan itseäni ja rupean sitten nukkumaan. No joo, ensimmäistä kertaa painoin hätäpainiketta tästä kapulasta. Oli tuossa syömässä aamupallaa, niin sieltä tuli pari saksalaista nyt koputtelemaan tuohon teltaovelle, että tarvittais sittenkin sun apua, että tuleeko tuota nyt helikopteri? Saiko ne nyt se avu? Katsotaan. Kuulostaa helikopterilta. Ei tuolla kyllä näkyvyyttä on mitään. Mutta kuulostais niinkö helikopteri lentäis silti. Kyllä sieltä tulee helikopteri. Saivat avun sitten heti. Mahtava homma.
No niin, kopteri tuli. Tosiaan niin, kun oli eilen lähettänyt 2 kaveria eiltä hakkeen apua, niin se ei ollut onnistunut. Oli kerännyt tulla pimiä, niin nämä oli joutunut pallaan takaisin. Niin nyt sitten tänä aamuna ettivät minut käsiin ja kysyvät, että voisinko minä kuitenkin auttaa. Ja onnistui sitten tällä Inritsillä kutsua apu heille. Hieno homma kyllä. En kyllä uskon, että kopteri tuonne pystyisi lentämään tuonne summuun. Ja tuolla mulle pelastuspalvelut kirjoittikin, että kopteri ei voi lentää tällä kelillä. Mutta sinne se vaan rupelsi menemään. Hieno homma. Ja nyt sitten meikäläinen voi ihan hyvillä mielin tästä kerätä kamppeen ja lähteä lompsimaan alaspäin. Harvinaisen kaunis päivä tänään. On mukava vastatuuli ja märkä kuin mikä. Joo, ei tässä paljon tee mieli pysähtyä taukoa pitämään. Pitää vaan lompsia eteenpäin, niin pysyy lämpimänä. Ja kyllä tuntuu, että kaikki alkaa olla jo läpimärkää. Viimeinen päivä, koitetaan selvitä tämä. No se oli märkä etappi. Mutta tässä on nyt tämän reissu maali. Olipa kyllä eeppinen paikka. Ei olisi kyllä haitannut, vaikka olisi tälle vaellukselle ollut pikkusen enemmän aikaakin. Mutta kyllähän tässä ehti jo kaiken näköistä näkemään. Olipahan seikka.